Samaan aikaan kun poliitikot puursivat parlamentissa usein hyvinkin arkisten asioiden parissa, niin eräät ottivat asioihin laajempaa perspektiiviä. Hyvänen aika. Onko tämä nyt se Tonava Kaunoinen se laulu? Ja kumpikohan oli ennen, joki vai laulu? Niin paljon avoimeksi jääviä kysymyksiä. Voi. No niin, siinä on Ählem, terve. Ja Sählem, hei. Ja Rählem, terve. Ja Mählem taas, no niin. Ja kuka se siinä? Itse Alibaba, hei. Kyllä sivistysvaltiossa ilmapallot kuuluvat vappuun, mutta ei näiltä hindustaneilta voi vaatia almanakan täydellistä tuntemista, valitettavasti. Ja yrittääkös joku näkymättä käsi viedä minulta hattua päästä? Se vasta olisi perin onnetonta. Hyvänen aika. Onkohan se nyt ihan protokollan mukaista, että emäntä on noin paljon pitempi kuin vieras? Mutta minä en ilmeellänikään paljasta, että olisin lyhyempi. No voi hyvänen aika sentään, vesi on niin tavattoman samannäköistä joka paikassa, että siitä nyt ei suoranaisesti voi päätellä, missä päin maailma on. Ja kumpi niistä nyt kävelikään vetten päällä? Jeesus vai Kristus? Tässä me nyt körötellään saunaa ja kaikilla muilla näyttää olevan jo pyyhkeet, paitsi minulla. Valitettavasti. Presidentti Martti Ahtisaarella oli aikaa tutustua lukuisilla maatilamatkoillaan myös primitiivisiin kulttuureihin. Täällä maalla on paljon käyttämättömiä lahjakkuusreservejä. Voisi kutsua hänet Mäntyniemeen konsertoimaan ja samaa hintaan kai tekee remonttiakin. Sahaa ensin ja soittaa sitten tai toistepäin. Minulle se on ihan yhdentekevää, valitettavasti. Hyvänen aika. Onko tuolla miehellä todellakin niin kovat tuskat, että hän aivan ulisee? Eikö täällä todellakaan ole lääkäriä yleisön joukossa ja Marttikin seisoo vaan hoomoilaisena, voi. Mitäköhän tästäkin reissusta tulee? Voi hyvänen aika. Kyllä tämmönen Iklo on sitten kodikas. Naama. Kylmä savu, naalia. Naama. Ja plöröör. On. Mutta mihin nämä eskivot oikein ripustavat niiden taulut? Hyvänen aika sentään. Nyt meidät Martin kanssa viitään näemme ihan ortodoksisin menoin, kun tuollaisia kruunuja pidetään pään päällä. Toisaalta, eikö se ole 2 naimista, kun meidät on jo kertaalleen vihitty, mutta fantastinen kokemus silti. Päivä. Kun ympäri käydään, niin yhteen tullaan jo. Joo, päivää sinne ja teille kanssa. Ei tarvitse kumartaa. Oi hyvänen aika sentään. Minä olen väsynyt lapsen piikana olemiseen. Tuo on ylivilkä, se puhuu koko ajan. Miksi ei sen äiti pidä siitä huolta? Peijunen, Tolli on kutistunut tässä syönnin aikana, valitettavasti.